Ai ettie, että kyllä tää Suomen golfkesä on vaan niin mahtava. Kattokaa nyt näitä maisemia, kyllä sielu lepää. Tää golfi on mulle siis jonkinlaista terapiaa. Tää on ainut paikka, missä pystyy olemaan 4 tuntia ilman puhelinta, kun muuten se on aina kädessä. Instagramit, TikTokit, Snapchatit. Tai no, vähän mä huijaan, kun kyllähän se puhelin on mukana tuolla rundilla. Pitää tulokset merkkaa gamebookiin. Kyllä te tiedätte. Missä mun puhelin? Ei puhelin. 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 Täällä tapaa mukavia uusia tyyppejä. Semmosta rentoa porukkaa. Mitä Sori, ei kai vaan sattunut. Ei. On varmaan ihan ok, että mä menen ohi. Ja kaiken tämän lisäksi niin tää on tämmöselle pullerolle niin aivan mahtavaa hyötyliikuntaa, että saa olla 4 tuntia raittissa ilmassa pihalla auringonvalossa, niin ai että. Joo, mä itsestäni nähnyt tuommoista pientä kehitystä, että koko ajan mennään eteenpäin tässä golfissa. Pelikaveritkin on kehunut, että jonkunnäköistä kehitystä on tullut. Lopeta kierros. 148. Ei se nyt niin huonosti ollut. Me ollaan menty eteenpäin. Miten meni hei kierros? Mulla itse henkilökohtaisesti tuli aika paljon pirkkuja. Mahdollisesti uusi kenttäennätys. Hyvää golfkesää. Onhan tää golfi ylipäätään aivan päällikkölaji. Et saa 4 tuntia heiluttaa tuolla mailaa ja nähdään jotain valkoista lentää mailan päästä. Suosittelen kokeilemaan. Ei muuta kuin oikein hyvää golfkesää teille kaikille ja hyviä rundeja ja nauttikaa kesästä. Se on moro. Tää 19 on aina mun pirkkuväylä. Jes, ole hyvä. Se meni yli. Sekin meni yli. Tällaista joku tulee elämänsä lyönnit silloin kun ei pitäisi. Jep. Jes, otetaan toinen vielä, se oli erittäin hyvä. Ei vittu, se oli hyvä. Säkin on melkein omaa haavittaa, tiedät, se on ihan vittu. Ei. Ei näitä. Ei. Kenttäennätystä. Erittäin hyvä. Tyhmä jät. Mitä meni rundi? Pelkkää pirkkuu 5-5, uusi rataennätys. Tsemppi, tsemppi! Oli hyvä. Puheli. Lapset, älkää kuvatko golf-videoita.